Iltaa, lapsukaiset. Huomenna olisi lähtö Tallinnaan pokeria pelaamaan 10 päiväksi, niin tehdään tämmönen pokerivisa sen kunniaksi. Tulee 10 pokeriaiheesta kysymystä. Nämä on pääasiassa strategiakysymyksiä. Vastailkaa näihin ja ottakaa pisteet ylös itsellenne. Kysyn sitten lopussa, että kuinka monta pistettä sait. Tässä on ensimmäinen kysymys. 11 pelaajaa jäljellä turnauksessa ja meillä on vitoset tuolla hijackissa. Mikä on meidän aihe, miten tämä pelataan? Tämä on yhden suositun suomalaisen YouTube-tajan videolta tämä käsin. Vastaus on siinä. Aika moni varmaan survoisi, mutta siis todellisuudessa toi ei isän mielessä kauhean hyvä käsi, niin se on vaan kippi. Vastustajat ei voi maksaa nelosilla esimerkiksi, niin siitä voi päätellä, että vitoset nyt ei ole kauhean hyvä survaisu. Ja jos sen pelaa, niin mieluummin sit minittämällä ja kippaa, mutta pääasiassa vaan foldia kehiin. Kysymys numero 2. Siinä ollaan 40 pp syvänä, cut-off avaa, ollaan puuttuneella S7 kanssa. Mitä me teemme? Mä en tiedä, miten nämä tarinat muuten toimii, mun pitää vissiin vähän jättää tähän vastausaikaa. Ei ole enää mitään sanottavaa, mutta vastaankaan nyt siihen sillä välin, kun odottelen tässä. Ja vastaus on siinä. Eli S7 foldataan. Tuossa on tilanne, että me voidaan oikeassa elämässä laajentaa, kyllä maksaa enemmän mitä teoriassa pitäisi maksaa, mutta ei haluta tuollaisella S7 tyylisellä kädellä ehkä maksella kauheasti. Vaan otetaan sitten noita käsiä, mitkä on tuolla neliön sisällä tai sydämen sisällä ja maksellaan niillä tai pelataan ne mieluummin sitten tuosta, ne pelaa sitten post-pelin paremmin. Seuraava kysymys, nyt en enää muista monesko kysymys on meneillään, mutta Blind vs Blind Action ja 17 pp Dippillä lähti käsi, ollaan reissattu pre-vastusta ja on maksanut 653 on sitten floppi Rainbow, mitä tehdään ja miksi? Vastaus on siinä, eli all in on tuo meidän sizing, tai yleisestikin ei sen tarvitse olla all in, mutta sen pitää olla iso sizing, niin kuin näkyy tuosta härpäkkeestä, niin noita pieniä sizing ei käytetä ollenkaan millään kädellä. Tää on siis semmonen todella, ainakin tuolla midstakes porukka pelaa tätä ihan miten sattuu ja lyö tohon aivan liian usein pienesti. Niin ei haluta tehdä millään kädellä. Tuo 90 on sillä helppo päätellä, että me halutaan, niin kun se tarvii hirveän määrän suojelua, niin me ei voida mitään pientä tökkäystä sinne laittaa, mutta siis iso sizing ja se nyt on sama, onko se all in, ja vaikka se olisi toi niinku 5.4 pp, niin sekin on ihan fine, kunhan sit vaan painaa kaikki turnit tyyliin, niin. Mutta helppo pelata, mennään ineen vaan. Helppoa ja mukavaa. Onkohan tää nyt 5. vai 6. vai 7. kysymys, mutta meidän kysymys tulee, tää on siis kippi tää käsi vaan tässä näin, mutta nyt tuleekin erilainen kysymys, eli mikä on heikoin offari kurko, mikä tuossa avataan, eli siis eri maata oleva kurko, mikä on huonoin KX-käsi offareista, minkä avaamme tässä tilanteessa. 50 pp. Logic. Siinä on meidän vastaus, eli kurko 9 on pohjaa, se on aika helppo missata kyllä. Sanotaan, että tässä kurkokympistä saa kyllä puolikkaan pisteen. Moni siis yllättävän moni missä kyllä kurkokympiinkin olen nähnyt niistä kipattavan liukuhihnalta, niin ja varsinkin akkakymppi, mutta joo. Kurko 9 on virallisesti oikea vastaus, mutta kurkokymppi, niin sit saa puolikkaan pisteen. Sitten tämmönen virtelmä hijack avannut, SP flätännyt, meillä on rouva 7 offi. Halutaanko kipata, halutaanko maksaa, halutaanko tehdä jotain muuta. Jäämme odottelemaan vastausta, joten vastaa. Oikea vastaus on maksu, eli siinä päästään halvalla pottiin ja sitä rataa saadaan hullut pottikertoimet ja näin edespäin. Mutta tässä kyllä huomionarvoinen seikka se, että 1 pisteen saa myöskin vastauksesta kippi, koska 30 pp vastaan 30 pp vastaan 30 pp viittaisi siihen, että tässä on kädessä jo ICM mukana, eli ei voida katsoa tästä Chip EV-chartista tätä
vastausta, nyt menee ehkä liian teoreettiseksi, mutta anyways, niin Kipistä saa myös 1 pisteen, koska yleisesti tässä tilanteessa on ICM mukana, niin se on oikea vastaus hyvin usein kipata vaan, vaikka tämä chartti sanookin, että maksu. Blind versus Blind Actioni 17 pp diippinen 76 suitti SB:ssä. Halutaanko maksaa, halutaanko korottaa, halutaanko mennä all in? Kukaan nyt ei varmaan toivottavasti kippaamassa ainakaan. Minkä valitsemme näistä vaihtoehdoista? Tähän voitaisiin nyt hyväksyä monia vastauksia, mutta hyväksytään tällä kertaa nyt vaan ainoastaan tämä oikea vastaus. Eli survasu on oikea vastaus. Johtuen siitä, että kaikki nuo kädet, tässä on siis vastustajan vastaus, siihen mennään survasuun kuvissa. Mä en tiedä mihin suuntaan se tulee, mutta jonnekin se tulee se kuva niin no kaikki mitkä on tuolla ympyrän sisällä nuo kädet, niin ne on semmoisia käsiä, jotka on meidän kättä edellä, jotka kippaa, eli niitä on aivan valtava määrä. Sitten noissa käsissä, mitkä maksaa, niin siellähän ollaan niin kuin flipissä, 5, 4, 3, 2 vastaan. Sitten tätä S-kurkoa vastaan, niin saadaan se 40 pinnaa, eli survasu on se oikea vastaus tähän kysymykseen. Maksu on sinänsä ihan fine myöskin, jos haluaa sen limpata, niin ei siinä ole niin valtavaa EV-eroa, mutta sanoisin, että kovissa fieldeissä niin kyllä survasin aina, ja ehkä jossain pehmeämmässä fieldissä voisi pelata sen eri lailla, mutta joo, survaus on oikein. Toiseksi viimeinen kysymys. Finaalipöytä kyseessä, 10 blindia, 10. Mitä tehdään? What shall we do? Vilket. Jotakin. Ei se kääntynyt enää ruotsiksi. Siinähän nyt taas moni varmasti survasisi, ja se on itse asiassa ihan fine survoa vaan, mutta 10 pp meillä on vielä yllättävän paljon minityksiä, kun katsotaan tuosta nuo vaaleanpunaiset, mikä toi väri on, siis toi ei-tummanpunainen, niin ne on kaikki minityksiä, niin näkyy, että 10 pp meillä on ihan hirveellä ja vielä minityksiä. Minitys on suositumpi vaihtoehto kuin survasu tuommoisessa hardcore ICM-tilanteessa. Niin 10 sinne minityksien kanssa indusointina, ja siinä on se hyvä puoli vielä siinä, että jos me minitetään ja tulee takaa monta all-inia, voidaan vielä kippata ja printata rahaa sillä. Mutta sanotaan, että jos nyt valitsit tuossa vaihtoehdon all-in, niin siitäkin saa kyllä 1 pisteen. Se EV on siis sama, mutta pointti lähinnä tuossa, että minityksiä pitäisi löytyä paljon vielä tuossa tilanteessa. Sitten viimeinen kysymys huomisen Tallinnan reissun kunniaksi tulee erilainen kysymys. Kuinka monta kertaa olen rahastanut Tallinnassa? Vaihtoehdot on 0, 1 ja 6. Nämä siis koko elämän ajalta. Kuinka monta kertaa? Se Tallinnahan on ollut aika kerrottu paikka Henk Koht noiden pelien kannalta itsellä, ja aika moni varmaan vastasi 0 sen takia. Mutta se ei pidä paikkaansa, koska mulla on yllärinä vuodelta 2014 ensimmäiseltä Tallinnan reissulta pytty Tallinnasta. Siitä ei löydy netistä todistusaineistoa mitään muuta kuin toi kuva tuosta finaalipöydästä. Se oli itse asiassa Heads-upissa tehtiin diili, että se oli splittipytty. Se oli siis 100 turnaus, ja olisiko se ollut, nyt en muista sitä summaa, joku 1500 se oli pyörästi mitä siitä sai. Mutta yksi on oikea vaihtoehto. Ensi viikolla sitten Tallinnaan koitetaan saada ainakin toinen rahastus. Se on kyllä kirjoittu paikka.